Nyt onkin koittanut illasta se hetki, jolloin on aika kertoa iltasatu. Panenpa nämä taikajäniksen taikakorvat korvilleni, että kuule, mitä taikajänis meille tänä iltana kuissi. Oi! Olipa kerran K-kauppa. Ja K-kaupassa lihatiski. Ja lihatiskillä monenmoisia makkaroita. Oli pieni prinssinakki kas tässä. Oli vähän tuhdimpi bratwurst, saksalaistyyppinen makkara kas tuossa. Ja oli meille kaikille suomalaisille tuttu HK:n sininen, jota myöskin Sveholmin käyräksi on kutsuttu. Ja sitten oli vielä tuhti hyvin rasvapitoinen mortadella-makkara kas tuossa. Ja kun kerran K-kaupassa ollaan, niin tietenkin oli K-kaupan väiski kas tuolla. Makkarat olivat hyvin vihaisia. Ja samaan hengenvetoon hyvin surullisia. Sillä makkaroiden mielestä väiski piti niillä liian korkeita hintoja ja siksi ne huusivatkin väiskille, väiski, alenna makkaroiden hintoja. Väiski, alenna makkaroiden hintoja. Mitä vastasi siihen väiski? En minä alenna. Ei kokoma alentanut. Mitä me voimme tehdä, miettivät makkarat, ja viisaita kun olivat, keksivät ratkaisun tuossa tuokiossa. Ja niin työnnettiin tuo kaikkein pienin piskuisin prinssinakki suoraan K-kaupan väiskin perseeseen. Kas näin. Noin ja noin! Ja niin työnnettiin tuo saksalaistyyppinen bratwurst suoraan K-kaupan väiskin perseeseen. Näin. No, oi! Alennatko nyt makkaroiden hintoja, huusivat makkarat. Makkaroiden hintoja, huusivat makkarat. Ja mitä vastasi väiski? En minä alenna. Ja niin työnnettiin tuo meille jokaiselle tuttu HK:n sininen, Sveholmin suoraan K-kaupan väiski perseeseen. Op! Ja noin! Makkarat ajautuivat epätoivoon! Mädännemme tänne vitriiniin! Mitä me voisimme tehdä? Ei kai sentään! Kyllä se on ainoa vaihtoehto! Ja uskokaa tai epäilkää, niin työnnettiin tuo kaikkein suurin, tuo kaikkein rasvaisin mortadella suoraan K-kaupan väiski perseeseen. Ops! Ja noin! Oi. Alennatko nyt makkaroiden hintoja, karjuivat makkarat. Alennatko nyt makkaroiden hintoja, kiljuvat makkarat. Mitä vastasi väiski? Perkele, minä alennan. Ai, niin puhkesi makkaratiskillä ihana riemu ja ilo. Mutta tuo ilo ja riemu oli ennenaikaista, sillä eihän kukaan ostanut makkaroita, jotka olivat kertaalleen käyneet K-kaupan väiskin perseessä. Makkarat haisivat nimittäin aivan kauhealle. Ja niin kävi, että makkarat mätänivät vitriiniinsä. Ja K-kaupan väiski lähti muihin hommiin Tukholmaan. Ja tarinan opetus piilee siinä, että suutari pysyköön lestissään ja makkarat hiljaa vitriinissään. Sen pituinen se.